No niin Lari, onneksi olkoon. Ensimmäinen Viron mestaruus titteli on nyt kotona, että kuinka fiilis? Ihan hyvä fiilis on, että ekaa kertaa niin aina tuntuu hyvältä. No, tänään oli teidän ajo toiselta planeeltalta, että teittekö ennen tätä kilpailua jonkinlaiset special duunia ja treeniä? Ei käyty kyllä treenaamassa viime kisan jäljiltä. Oltiin Latviassa se yksi kilpailu ja sitten tänne näin. Mutta tuntui tommonen taukokin ihan hyvältä ja tänä ajo oli semmoista että aika virheetöntä ja pystyttiin ajaa sitä omaa tahtia koko ajan samanlaisia kierrosaikoja, niin se oli hyvä. No, Lankeen nyt tulevan vuoden MM-kalenterissa, no täytyisi olla tämä vuosi, mutta se korona pani pelit poikki. Kuinka se rata sulle tuntuu? No tänään ainakin oli niinku erittäin hieno rata. Koko ajan hyvässä kunnossa ja tuli hienot linjat, mitä pystyi vetämään tosi kovaa. Että, niinku, näillä näkyy niinku erittäin hyvä rata, mutta sitten kun enemmän pyöriä, niin saa nähdä miten käy, että miten rajuksi menee. No Kerttu sanoi aiemmin, että olette seuraava vuosi tiimikaverit, että oletko sanonut hänelle jees? No siis mä sanoin, että mä oon valmis ajamaan, että nyt mä ootan vielä vähän infoa, mutta luulisin, että ajetaan. No mitä se vuosi vielä tuo sulle? Suomessa ajaa vai mikä tauko? Tämä vuosi, en oikein tiedä. Tää oli ihan tämmönen huono vuosi, mutta ihan kiva, että saatiin ajettua Viron mestikoita. No, teillä oli aiemmin idea mennä Suomeen, että missä se on? Joo, oli tarkoitus mennä Suomeen, mutta siellä oli rajoitukset niin kovat, ettei olisi päässyt katsojat varikolle. Ei olisi saatu tehdä niin kuin minkäänlaista mainostyötä siinä kilpailun ohella, niin sitten katsottiin, että järkevämpi, että kun siitä ei saa niin kuin minkäänlaista semmoista mainostusta irti, niin ei ole kannattavaa mennä. No, ymmärrettävää. No, onneksi olkoon vielä ja tsemppiä seuraava vuosi. Yes, kiitos paljon.